Okei, pari nopea vielä, mutta sitten meidän on pakko lähteä, koska tän on seuraava bändi tullut seuraavaksi lavalle. Ja se on kuitenkin helvetisti parempi kuin me. Mutta tää seuraavainen, tähän kohtaan täytyy kertoa sun anekdootti. Jukkahan on alkanut käymään raveissa. Se kertoi mulle yksi päivä, että raveissa ei kannata mennä takariviin istumaan, koska sieltä ei kuulemma näe hevon vittuun. Eturivistä näkee vittuun. Ja tota noin, joo. Tässä välissä voisin myös esitellä orkesterimme. Rummuissa. Rumpali Jumalan armosta huolimatta, Oskari Hiltunen. Basossa on Porin lemmykilmister kolmella kielellä. Se sanoi mulle kerran, että se ei tee yhtään mitään muuta kuin yhdellä kielellä. Ilka Grön. Kitaraa soittaa. Aino soittaa ja soittaa. Harjavallan kuuluisin kieli lyömäsoittaja ja Harjavallan Johnny Ramone ilman business ja varsinkin suuntavaistoa. Arvoisa ja Jukka Nasti. No hyvä on, soitaan nyt vielä pari nopeita, mutta sitten meidän pakko lähteä olisi menee. Okei, tää on hevosen liha laulu. Kiittää, älkää syökä meturskia, älkää tehkö pahaa toisillenne. Me lähdetään juomaan viinaa tässä vaiheessa.